Meillä on pakko oppia lukemaan, koska emme saa mennä naimisiin. Mahtonta oppia lukemaan. Minulla on niin kova pää. Hankitan Hämeenlinnasta uudet kännykät ja lähten kouluun. Mä näen heti. Sinä Arakka, ole hiljaa. Miehet puhuvat asiasta. A. B. C. D. E. F. G. Sinä Juhani, anna oma kännykät pois, kunnes opiskelet ABC:n pähän. Nyt tulee välitundi ja saat oma kännykät ja wifi. Mikä on Wi-Fin salasõna? 1, 2, 3, 4. Nyt ei mennä internettiin. Olkaa kännykät rauhassa. Millä tarkoituksella? Tehtaan lukkarille kiusa. Lukkari naura makeisasti. Nainen. Kas Eero tava ei oo? Eero on lillipoika. Minä en käytä internettiä. Oikein. Ei tässä pian olemme Sonnimäen Kanerlaisen polstrilla. Mieli hoi. Sonnimäen metsä hoi. Simeli, mitä sanot? Ei ole meistä kännykän käyjä, että... Tuomas, sano jotain. Mä en kannata katsoa, kuinka Juhania kiusata. Menen pois. Mutta Eero tava ei oo. On hävinnin vanannat tavailla. Älä pilkka taas. Joo, kyllä sinä pistelet. Hiljaa, olkaa hiljaa. Kaikki yhdessä vankilasta ulos. Kaikki yhdessä. Mitä teet, Lauri? Pian istun Sonnimäen Kanerlaisella polsterilla. Ei ollaan tässä, vaan ulkona Sonnimäen numella. Timo, mitä sanot? Tuuhesta ei tule takkeja eikä vanhista pappeja. Kännykät taskuun ja pois. Ovi auki. Sen kiinni. Se katkee kun korsi. Voi minna myös akkunasta. Älä liikaa akna. Pitäkää kiinni. Keskustelemme lukkarin kanssa. Puhun perkelen kanssa helvetissä. Akkunasta pois. Aappo. Tie on auki. Tuletko? Tulen. Miksi mutta niin ilkeä? Tahton silitää lukkarin. Tule nyt, älä lupea rikoksen tekijäksi. Ei, miksi ikunan rikoksit? Se on avoin. Te visakaulaiset sonnid. Leiglis venna Hiiumaal, selges võõrsil